Juu moro, se oli seksulog tässä ja toi... Mitä vittua? Onks mun hiuksissa jotain? Mitä vittua? No, venakka vähän. Joo, se oli seksulog terve ja vähän toivottavasti teillä tämmöstä niin hyvää puuta ja toi... Eiku, mikä vittu se oli? Häh? Mitä vittua mä just sanoin? Ai niin, nyt mä en muista mikä päivä tänään on. Se on vittu 24. päivä eli joulu, et. Mut ei mitään. Hyvää, onnellista, rauhallista, turvallista ja mukavaa joulua. Ja myös hyvää uutta vuotta. Mut ei mitään, mä haluaisin lähettää terveisiä Femoral Bonella, mut ei mitään. Kiitoksia kun katsoitte. Se on märä! Nyt vittu loppu.